Morjesta! Hei, me on haluttu veneilijää auttaa. Siellä on välineet välillä veneen pohjalla mullinmallin sekaisin, eikä oikein tahdon mitään löytyy. Sitten kun päivä on pulukassa, niin mietitään, että mihin ne vehkeet laittaa ja miten ne viedään pois sieltä veneestä summuun. Tässä on hei jasu, uistirasia, telineet sekä jikitaulut. Ja nyt käydään läpi, mitä nämä käytännössä tarkoittaa. Tässä on jikitaulu, missä on työkaluteline. Täällä on myös tämmöinen boksi, mihin voidaan laittaa dropshot-painoja, viehelukkoja, erilaisia tota, systeemeitä, taikka siihen saadaan pari jikirasiaa pystyy. Tänne sivuille voidaan laittaa työkalut, puitusimasakset, piihidit, täällä voi olla viilat, jojon päässä. Ne tavarat, ne on omalla paikalla, ne ei siellä sitten me pitkin venettä. Ja tänne saadaan jikit. Sekä kalastuksen yhteydessä, kun vaihdetaan ottiväriä, voidaan tähän foamiin, tämä on sentinpaksunen foami, kiinnittää ne jikit tänne. Ja mikä tässä on hienointa? kalareissuun lähtöhän valmistellaan jo kotona. Tämä on pikakiinnikkeellä oleva taulu. Tämä on helppo ottaa siitä 25 millisestä vakio kaiteesta irti. Ja tämän voi viedä nyt kotio. Pistää sen vaikka Ikean kassiin ja kuljettaa kämpille. Ja pistetään hei siellä keittiön pöydän ääri. Seuraavan reissun jikit valmiiksi. Ja ne on hei siinä. Sitten me mennään veneeseen. Napsautetaan tällä pikakiinnikkeellä laitaa. Raps, se on siinä. Ja jos on semmoinen tilanne, että sun veneessä ei ole tätä kaidetta, ei hätää. Tämmöisen pienen napin saa ruuvattua vaikka veneen kylkeen tai siihen pulpettiin. Ja se voi nostaa tämän telinen näiden nappien varaa ja homma menee silläkin hyvin. Eli nämä napit on irtonaisena. Paketin mukana tulee nämä pivotionin kaide kiinni. Sitten on pelkästään jikitaulu. Jos sulla on muuten työkalut omilla paikoillaan ja tarvit vaan tämmöistä jikitaulua, niitä voi ostaa vaikka molemmille laidoille. Tämä on 30 senttiä kanttiinsa, sentin foami, siihen saadaan ennen kalareissua laitettua kotona systeemipaikolle ja sitten kun vaihdetaan sitä väriä siellä kalastuksen yhteydessä, niin se on tota siellä ja taulu pikakiinnikkeellä napsautetaan irti, niitä menee monta päällekkäin. Ei muuta kuin tullaan veneeseen, niin pistetään tämmöinen taulu vaikka joka nurkkaa. Ja se voi myös kiinnitellä sitten tämmöisellä napilla, niin siihen pulpettiin miten vaan sun veneessä sitten paikkoja löytyy. Sitten löytyy vielä uistirasia teline. Ja tää on nyt vähän leveempi malli, eli sinne menee tämmönen iso boksi tällä vaakatasossa. No nyt me nähdään, kun tää vaakatasossa jikit pysyy tällä hienon näköisenä. Ja jos ne pystyssä, niin nehän painuu tänne rullalle ja ne ei ole sen jälkeen niin kivan näköisesti täällä paikoilla. Nyt voidaan tämmöisessä isommassa leveessä rasiassa pitää ne jikit hyvän näköisenä pitkän aikaa. Eli tänne menee kaksi leveitä rasiaa, taikka tähän menee sitten neljä tämmöistä vähän kapeampaa pystymallin rasiaa. Se on ihan makuasia, mitä haluat siinä kuljettaa. Mutta nyt ne kulkee näppärästi mukana ja tääkin on pikakiinnikkeellä, eli jos sä et halua jättää uistirasioita sinne veneeseen, niin naps naps kiinnikkeellä irti. Ja pivotionin pikakiinnikkeen niin täällä taustalla on kumi. Eli silloin kun se tähän kaiteeseen laitetaan ja väännetään nämä kiinni, se oikeasti pysyy siinä. Ja sitä voi sitten säätää eri tilanteissa. joku miettii, että mutta kun meillä on isoja aallokkoja, niin nämä tippuu. Ei tipu. Se on nyt kolmas vuosi käytössä. Meillä on ollut tätä kaidettelinettä rasioille. Hyvin toimii ja nyt on testattu näitä jikitelineitä, gigi, niin ei ole vielä semmoista allokkoa tullut, että ne sieltä tippui. Mä luulen, että tämä auttaa sun veneeseen saamaan sitä lisätilaa vähemmällä työllä, enemmän kalastusaikaa. Ota jasu, älä hosu.